huomenta. Täällä mennään Liisan kanssa. Ja Hassi juoksee tuolta edeltä, ettei sen tarvitse tulla videoon. Mut joo, tänään katsotaan, että minkä verran sit kävellään. Ja ihan näillä pikkureppusilla. Niin, ja tässä on Vincent van Goghin piirtämä tai maalaama silta. Ja se on luonnossa tämä tässä. Et siinä on vanha silta, ei ole käytössä, mutta tuo on maalattu, ikuistettu tauluksi. Täältä nämä riisit tulee. Siinä kasvaa paljon riisiä. Sitten tuli taas portti. Tuolla oli yksi toinen portti, että päätettiin, että ei mennä siitä, vaan kierretään, mutta nyt tässä kierretäänkin on portti. Mä opetan siskoa vähän tekemään tuhmuuksia ja menemään sieltä, mistä aita on matalin tai sitä ei ole. Tai sitten jos on, niin kiipetään yli. Näyttää vähän tämmöiseltä vanhalta tää silta, mutta kyllähän tämä nyt kestää. On tukeva kuin mikä. Koivut pongattu. Onneksi ei tarvii ylittää. Luonto-ohjelmassa tänään eläinten polut. Tästä on mennyt paljon kauriita tai jotain semmosia sorkkaeläimiä. Tässä on ilmeisesti juomapaikka. Taikka sitten vaihtoehtoisesti ne on mennyt tuolta yli. Tuolla näkyisi vähän tommonen ylityspaikka tuolla. No niin, sit Liisan taidon näyte. Annas mennä yli vaan. Eikö se ole kiva, kun siskon kanssa pääsee vaeltamaan? Joo. Noin, hienosti menee. Liisa, toimiiko sun vatsa? Te tulemaan tänne Istresiin, niin kannattaa tulla tänne tämmöiseen eläinpuistoon. Vaikka lasten kanssa. Täällä on kaiken näköisiä tämmöisiä eläimiä. Ja kaikkea muutakin kivaa. Huomenta. Nyt on taas tämmönen yksinäinen päivä ja mun sisko ja hänen miehensä lähti jatkamaan matkaa ja omalle lomareissulleen. Nyt mun pitäisi tässä keksiä, mitä ihmeen kautta mä palaan hotellille. Mulla on vaan tää pikkureppu. Mä jätin siihen hotelliin, missä oltiin viime yönä, niin jätin sinne sen rinkkani, niin on mukavampi, kevyempi kulkea. Ainoa, että mulla on vaihtoehtona todella liikennöity nelikaistainen tie. Ja jotenkin tuntuu, että siinä ei ole
ihan luvallista kävellä, mutta en ole löytänyt kyllä kieltomerkkiäkään. Ja toinen on sitten taas joku random pikkutie, mitä mä en tiedä, että minkälainen se sitten on. Että joku pienempi peltotie ilmeisesti ainakin osittain. Kumman nyt sit valitsis? Tiedä, onko tämä hyvä ratkaisu mennä tätä mutatietä, mutta yritän kuitenkin. Multa kysyttiin, että mistä mä sen erotan, että mille laitumelle ja minkä aidan yli mä haluan kiivetä. Niin tässä mä voisin sanoa, että tää on semmonen laidun ja aita, että tänne mä en halua mennä. Kun ensinnäkin niin siellä ei näy mitään sillain hirveän hyvää tietä. Ja niin. Oi, en mene. En itse viekö mennä. Joo, en mene tonne. No niin, mä oon tänään tuskaillut noitten reitteen kanssa, että mistä mä menen, ettei mun tarvitsisi mennä tuohon isolle tielle, missä jyrrää kauheasti rekkoja. Ja äsken sit kilahti mainosviesti puhelimeen. Jos tarvitset Uberia, tähän tarvitsen, tulkaa hakemaan. Vaihtoehtona omat polut. Mä tulin tänne pellolle kävelemään. Jos tästä nyt vaan pääsee, niin minä menen täällä peltoja pitkin. Tää on mun mielestä ihan hyvän tuntunen. Tämähän on melkein kuin tietä kävelisi. Vähän kurkkaan ikkunasta. Siellä on kylpyamme. Kyllä huomaa, että mä oon kävellyt pitkin peltoja. Oikein hävettää näin likaisilla mennä. Huomenna taitaa ollakin vapaa päivä, koska mä pesen tänään nää kengät. Tästään saa hyvin. Tonne mä oon menossa. Tai siis tosta ohi. Sumunen sää, mut näkyy kuinka paljon rahtilaivoja tuolla. Joo, ja sataa vettäkin muuten. Hyvää huomenta. Tänään en pitänyt mitään kiirettä lähdön kanssa ja tänään onkin vaan tommonen 10 kilometrin matka käveltävänä. Sen otin ihan sen takia, että ehdin pitää sitten oikein kunnon liven tänään tuolla TikTokin puolella. Ja mulla on noi kävelykengät märät, jotenka ostin eilen Aldista tommoset 4 euron tennarit. Ja kävelen niillä sitten tämän päivän. Mäpä näytän. Tommoset ostin. Näillä sitten tepsuttelen tämän päivän. Sinne on tehty kotipesät pörriäisille. Tänne kukkien keskelle.
Rekkakin on pakattu. Kyllä tässä on kantamista. Oho. Aikamoinen mötikkä. Vähän lisää lämmintä. Näyttäisi olevan tulossa ehkä pientä sadetta, tuulea ainakin. Ja on pilvinen. Tää on tätä kerrospukeutumista. Ja nää pitäisi laittaa kans tonne rinkkaan, unohtu laittaa. No niin, ja sit palautetaan avain. Tuulee! No niin, ja sit välillä kengistä vähän pois noita kiviä. Nää on kyllä muuten ollut mukavat kengät kävellä, mutta kiviä tulee näihin kenkiin ihan jatkuvasti. Sieltä tipahteli. No niin, siellä on tommonen nyppylä edessä. Tuossa äsken auto pysähtyi ja kysyi kyytiin, mut hei, minähän kävelen. Tämmöstä luonnonsuojelua. Roskat heitetään tänne poissa silmistä, poissa mielestä. Tuolla kaukana näkyy Marseille. Tuolla. No niin, ja tunnistetaan sitten auto palojäänteistä. Nyt, mitäs mieltä ootte? Mikäs auto tässä on kyseessä? Ainakin tuntuu, että muoviosia on sulanut vähän tässä ja mä väittäisin, että tää on volkkari. Eiks tää kaari näytä vähän niinku volkkarilta? Vai toi? Ensimmäistä kertaa näen muovisen tämän mukin ja tämän. Mutta toisaalta ne on mun mielestä ehkä kätevämmät kuin ne pahviset. Pahviset menee roskiin, näitä voi käyttää moneen kertaan. No niin, nyt mä oon saapunut Marseilleen. Ja mun täytyy sanoa, että tällä kertaa oli oikeasti huonoja kokemuksia heti alkuun. Mä jonotin tuossa respassa omaa vuoroani ja sitten kun siinä mun edessä olevalla kesti tosi kauan ja mulla on toi painava rinkka, niin se paikallaan seisominen ei ole kauhean kivaa. Niin mä istuin siihen viereiselle tuolille ja mulla oli niinku rinkka vieläkin siinä niinku jonossa. Niin sitten kun nämä mun edellä olevat lähtemässä, niin siihen paukahti 2 miestä. Tämmönen joku 30 ja sitten oli tämmönen joku vielä nuorempi. Ja mä sitten, että hei, että mun vuoro. Että mä jo seisoin siinä, että niinku valmiina. Ja sitten noit, että ei, kun he vaan haki kortin. Ja alkoivat kirjautumaan sisälle ihan normaalisti. Että heillä oli ihan se sama aika meni kuin kaikilla muillakin siinä. En tiedä, mitä korttia he oli käynyt hakemassa. Joulukorttia vai ajokorttia vai mitä korttia. No, sitten mä ajattelin, että no, kun ne lähtee, niin sitten on ainakin mun vuoro. Niin eikö siihen paukahda sitten semmonen nainen?
Ja rupeaa selittämään, että kun heidän pyyhkeet on likaisia ja heidän pyyhkeet ei ole hyviä ja he tarvii uusia pyyhkeitä. Ja sitten mä ajattelin, että hetkinen hei, että nyt kyllä, että mene tuonne taakse, että nyt on mun vuoro. Niin sit tulee siihen se mieskin ja rupeaa sättimään sitä vastaanottovirkailijaa, että kun heidän ikkuna ei aukee. No, sitten se vastaanottovirkailija sanoi, että ei aukea missään huoneessa ikkuna. No he tarvitsee sitten jotain parempaa, että he tarvitsee jotain ekstraa, koska heillä ei ole edes aukeavaa ikkunaa. Ja sitten rupesi sitä selvittämään. Siis mun mielestä nämä on niinku todella röyhkeitä, nämä ihmiset täällä. Mulla oli ainoastaan toi rinkka siinä kohtaa selässä ja mä seison ja odotan. Itsekeskeisiä, inhottavia ihmisiä. Olin tuohtunut. Ja sitten täytyy sanoa, että mulla kävi äärettömän paljon sääliksi sitä nuorta tyttöä siinä vastaanotossa. Mutta hän hoisi asian hyvin. Hän hymyili ja hän yritti olla hyvin asiallinen ja hän ei hermostunut missään kohtaa. Mut joo, täytyy sanoa, että nyt ei ollut kiva. Ja tämä hotelli oli Marseillessa ja Easy Hotel. Hinta oli 70 ja tähän mä käytin mun hotels.comin ilmaisyön. Ennen huoneesittely. Erittäin siisti, nätti huone. Mutta ikkunaverhoja en avaa, koska siinä on ihan suoraan ikkunat toisesta asuintalosta. Ja tässä on kylppäri. Okay. That is it for today. We hope you enjoyed this video. If you want to see more of Tina, go to hikertina.com.